Se on hyvä juttu. Hienoa. Kiva kuulla. Okei. Hei, tänään puhutaan puhelinasioita. Näetkö nyt, täällä on aamukahvi puhelimessa. Kun soitat tai lähetät viesti. Soitat tai lähetät viestin, niin kenelle? Kenelle lähetät? Mihin lähetät viestin? Kenelle lähetät? Lähetän viestin esimerkiksi Elenalle. Minä soitan Katariinalle. Kenelle? Jos se on paikka, esimerkiksi soitan Kelaan, soitan Kelaan tai soitan terveyskeskukseen, mihin? Tai vaikka joskus, jos täytyy soittaa, että soitan Prismaan, jos sinun täytyy soittaa Prismaan jonnekin. Elena, kenelle sä soitat usein tai joskus? Kenelle soitat? No, minä soittelen usein pojalle. Pojalle? Tytölle. Joo. Kyllä. Tytölle. Pojalle ja tytölle, eli lapsille. Kyllä. Soitat lapsille. Ystävälle myös. Joo. Anopille. Okei. Okay. Joo. Anopille myös. Hyvä Kyllä. juttu. Entä Katariina, kenelle sä soitat usein? Minä soitan usein isälle ja ystävälle. Isälle ja ystävälle. Okei. Okay. Isälle ja ystävälle. Joo. Mä soitan usein myös ystävälle ja aika usein soitan myös Marjalle. Ja joskus soitan myös pomolle. Mutta en kimarassa. Mutta muuten soitan pomolle. Okei, soita minulle. Jos haluan, että sinä soitat, niin sanon, soita minulle. Tai sanon, oi anteeksi, soitan sinulle. Soitan sinulle huomenna. Soita hänelle. Tai vaikka soita Raisalle ensi viikolla. No sitten, jos minä en vastaa tai minä yritän soittaa vaikka Elenalle, mutta Elena ei vastaa. Elena ei vastaa puhelimeen, niin minä voin laittaa viestin, että soita minulle takaisin. Soita minulle takaisin. Tai soitan sinulle myöhemmin. Jos minä näen, että joku soittaa minulle, mutta minulla on palaveri ja en voi vastata puhelimeen. Voin sanoa, en voi vastata juuri nyt. Soitan sinulle myöhemmin takaisin. Kirjoitan vielä tänne. En voi vastata juuri nyt. Soitan sinulle myöhemmin takaisin. No joskus ihmisillä on myös, tai kun soitat jonnekin paikkaan, niin kuin
Kelaan tai terveyskeskukseen tai vaikka poliisiasemalle. Siellä voi olla automaattinen vastaaja. Eli ei ole ihminen, vaan on automaatti, joka vastaa puhelimeen. Silloin esimerkiksi kuulet minun vastaajasta. Tämä on Raisa Haikalan automaattinen vastaaja. En voi juuri nyt vastata, mutta jätä viesti äänimerkin jälkeen, niin soitan sinulle takaisin. No, sitten sinä kuulet sieltä. Piip! En voi juuri nyt vastata. Jätä viesti äänimerkin jälkeen. Sinä kuulet. Piip! Sitten voit sanoa, mitä asiaa sinulla oli. Ja sitten minä soitan sinulle takaisin, kun on äänimerkki kuulunut. Jätä viesti. Jätä viesti. Joskus voi olla, että sinä soitat vaikka terveyskeskukseen, mutta lääkäri, jonka kanssa haluat puhua, ei ole paikalla. Lääkäri, jonka kanssa haluat puhua, ei ole paikalla. Hän ei voi puhua. Voit sanoa, en saa häntä kiinni. Minä yritän monta kertaa soittaa. Minä yritän aina uudelleen, soitan, mutta hän ei vastaa. Hän ei ole paikalla. Minä en saa häntä kiinni. En saa häntä kiinni. Hän ei vastaa. Minä en saa häntä kiinni. Hän ei vastaa puhelimeen. Silloin, jos joku muu vastaa, vaikka terveydenhoitaja, sairaanhoitaja vastaa, hän voi kysyä sinulta, että haluatko jättää viestin? Haluatko jättää viestin? Ihminen kysyy, haluatko jättää viestin? Hän ei ole nyt paikalla, mutta haluatko jättää viestin? Joo, kiitos. Haluan jättää viestin. Voin vaikka sanoa, että yritin soittaa, voitko soittaa minulle takaisin? Haluatko jättää viesti? Okei. No sitten katsotaanpa vielä. Kun puhelin soi, tiluliluli, niin miten vastaat puhelimeen? No totta kai, koska nyt kaikilla on kännykkä ja kännykässä lukee, minä näen kuka soittaa. Niin Elena, mitä sä vastaat puhelimeen? Puhelimessa olen Elena Šimekina. Joo, kyllä voit vastata myös, että puhelimessa. Mutta parempi on vain, jos et tiedä kuka soittaa. Riittää, jos sanot nimen. Ei tarvitse sanoa puhelimessa. Voit vaan sanoa Raisa Haikala. Mutta Suomessa ei sanota haloo. No kyllä ihmiset nykyään sanoo. Mutta tavallisesti, jos minä en tiedä kuka soittaa, minä vastaan Raisa Haikala. Joo. Vastaan minun nimellä. Kuka olen? Ja sitten, kun sinä esittelet itsesi, eli kerrot, kuka olet, esittele itsesi, kerro, kuka olet. Jos sinä soitat vieraalle ihmiselle, sinä et tunne häntä. Soitat vieraalle ihmiselle. Esimerkiksi sinä soitat vaikka
isännöitsijälle tai huoltomiehelle, koska kotona on jokin ongelma. On tosi kuuma helle ja ilmastointi ei toimi. Ilmastointi ei toimi. Asunto on tosi kuuma. Soitat isännöitsijälle tai huoltomiehelle. Sinä sanot etu- ja sukunimen. Ja et sano puhelimessa, vaan sinä sanot tässä on tai täällä on. Tässä on Raisa Haikala, hei. Tai täällä on Raisa Haikala, hei. Eli etu- ja sukunimi, jos et tunne, kenelle soitat. Soitat isännöitsijälle, huoltomiehelle, soitat Soneralle, Telialle, koska internetissä on ongelma. Tai soitat jonnekin, et tunne, Kelaan, Prismaan, et tunne. Sanot etunimen ja sukunimen. Ja ei puhelimessa, vaan tässä on, täällä on. Tosi usein suomalaiset sanovat, no tässä on Raisa Haikala, hei. Tai no täällä on Raisa Haikala, hei. No on hyvä aloitus. No on hyvä aloitus. Okei. No sitten, jos minä soitan. Katariina, mitä tämä tarkoittaa? Anteeksi, väärä numero. Anteeksi, väärä numero. Jos minä soitan sinulle ja sinä vastaat, sitten mä sanon, anteeksi, kuka siellä on? Täällä on Katariina Panamarova. Okei, anteeksi, nyt tuli väärä numero. Mitä se tarkoittaa? Mitä ei sanoo? Mitään. Joo, ei se mitään. Okei, ei se mitään. Ja puhelin pois. Anteeksi, väärä numero. Numero oli väärin. Minä yritin soittaa Marjalle, mutta nyt soitinkin Katariina. Oi, anteeksi, väärä numero. Ihan sama asia voit kuulla. Sori, nyt taisi tulla väärä numero. Anteeksi, väärä numero. Tai sori, nyt taisi tulla väärä numero. Ja sitten vielä lopuksi, lopeta puhelu kohteliaasti. Eli kun sinun täytyy mennä, voit sanoa, että kiitos, hei, niin kuin kaupasta. Lähdet kaupasta, sanot kiitos, hei. Tai hei, nyt mun täytyy lopettaa. Lapset tulee kotiin. Mutta soitellaan. Mutta soitellaan. Eli soitellaan, en tiedä soitanko minä vai soitatko sinä, mutta soitellaan jompikumpi, minä tai sinä, jompikumpi soittaa. Soitellaan. Nyt mun täytyy lopettaa, mutta hei, soitellaan. Ja nyt mä sanon teille, Elena ja Katariina, että kiitos, hei. Ja sori, nyt mun täytyy lopettaa tämä aamukahvi, mutta soitellaan. Kiitos. Kiitoksia. Nähdään pian. Nähdään pian. Moi moi. Moi moi.